Ismo Laitala. Auki! Homoja. Vesessä oli täyttä. Alamekito. Hei. Missä? Kolo. Homo. Pervo. Tästä on joskus punttisalitreeni. Ovi auki! Pervo. Homo. Avaa! Noin! Tiimissä konttorissa vähän musta mies. Ismo Laitala on taas vauhdissa. Oi. Tadaa! Meripauhaa on pimeätä, mutta kun... Älä nyt turhaa stressaa. Sinne vaan. Majuri siellä! Mulla on vaan jotenkin päässä rakset. Noin! Hei! Seis! Anteeks! Haluut sä turpa? Se. Saakeli! Ismo, lopeta! Ismo! Sinne meni! Noin! Meni jo! Missä sä viivyit? Nyt sä nyt jäädät elossa kaas. Headshot! Tomoja! No niin! Se petti mua! Tämähän on musta mies! Usko sinä kuule ihan ketä sinä haluat. Ne ei parissa viikossa mihinkään happane. Meni mun suunnitelmat vähän pieleen. Nyt turpo kiinni. Hengataan! Sinne meni! Ja sua ei tunnista edes kaikis. Ei mulla mitään ongelmaa. Vähän käytöstapoja! Tekopyhä paska. Sinne vaan. Ja sillalta alas. Puhko pullehti. Otas tosta. Ja sen jälkeen sua ei tunnista edes kaikis. Että sellaisella kävelyreissulla meidän rouva kävi.